Moi, tervetuloa katsomaan kesäkuun sijoitusnäkymät videota. Harrin kanssa täällä edelleen taustakuvista huolimatta ollaan kyllä kotitoimistoilla, mutta alkaa pikkuhiljaa ehkä häämöttää mahdollisuus palata toimistolle tuossa kesän jälkeen. Millä mielellä? Vihdoin, se kuvaa kyllä kaiken. Joo, mä olin käymässä töissä, oliko se toissa viikolla yhden päivän, ja täytyy sanoa, että oli kyllä miellyttävää välillä olla muuallakin töissä, ja ennen kaikkea myös päästä tuonne herkullisille kantinan ruuille myöskin. Sepä se. Ihan kiva jo, että päästäisiin normaaliin oloihin pikkuhiljaa. Että vaikka onhan tämä nyt toiminut tälläkin lailla, että on ollut vähän pitkä sessio tosin. On, mutta ihan mukava pikkuhiljaa olisi päästä semmoisiin normaaleihin keskusteluihin kollegoiden kanssa ja ehkä syömään muutakin ruokaa kuin kasvisosekeittoa, mitä tässä on tullut vedettyä aivan kohtuullisen paljon. Se on terveellistä, että eihän se sinänsä kai. No näin kai, kyllä. mutta kohtuus kaikessa. Kyllä, kyllä. Mites markkinan osalta? Toukokuu oli aika tämmöinen rauhallinen ja vähän sitä, mitä uumoiltiinkin viime videossakin, että tuottotauko voisi olla edessä ja näyttää siltä, että se on toteutunut. No näin se on jo, että oikeastaan hämmästyttävänkin lungia ollut toukokuun tai oli toukokuussa ja kesäkuun alkukaan me kuvataan tätä 10. päivää, että hyvin rauhallistahan toi on ollut, että ei oikein ollut mitään sellaisia uutisia, jotka aiheuttaisi markkinoille mitään ihmeempiä reaktioita. Ja yksi tietysti ollut se, että tuo korkomarkkina on rauhoittunut. Keväällähän se oli aiheutti vähän hermoilua korkojen nousu ja puhuttiin paljon inflaatiosta. No edelleenkin puhutaan paljon inflaatiosta, mutta sanotaan, että ehkä se alkaa vähän tasaantumaan sekin vaikutus. Että. Niin. No nyt me saadaan Yhdysvaltaan näitä inflaatiolukuja tällä viikolla tai itse asiassa tulla tänään juurikin siltä päivällä ja odotukset on varsin korkealla, mutta nämä on tietenkin tavallaan niin kuin korkeita siitä johtuen, että se vertailuluku siellä vuoden takaa on äärimmäisen heikko, mutta että eihän toi markkina edelleenkään näytä uskovan siihen, että toi tavallaan niin kuin inflaatio kestäisi sitten koholla syksyä pidemmälle, vaan aika nopeasti tulisi sitten alaspäin ja korotkin on tullut oikeastaan viimeisen viikon aikana aika reippaastikin alaspäin. Että. Joo, tässä tietysti puhutaan viimeksi noin puoli tuntia sitten sisäisessä palaverissa täällä, että kyllähän me paljon mietitään sitä, että miten kestävä tuo inflaationousu voi olla ja tietysti on vähän erilaisia näkemyksiä siitä, että mä ehkä itse kuulun siihen kastiin, joka uskoo, että se on niin kuin tässä laajuudessa ainakaan niin varsin väliaikainen juttu, mutta onhan tässä kieltämättä niin kuin mielessä yksi asia, joka nyt voi olla tietysti semmoinen, mikä on eri lailla ja se on nimenomaan tuo valtioiden tukitoimet, jotka on kyllä erilaisia, eli ollaan valmiita tukemaan taloutta isolla summilla ja lainanotolla ja näin edespäin, ja sehän kyllä tietysti voisi olla sellainen resepti, joka antaa sitä pitämälläkin aikavälillä inflaatiopainetta. Kyllä, kyllä. Joo, kyllähän siihen kasvua tarvitaan, että se inflaatio saadaan tai saadaan pysymään hiukankin ylempänä kuin missä se on ollut. Ja kyllähän tällä hetkellä, kun katsotaan ekonomistien ennusteita, niin odotukset on, että se kasvu kyllä niin kuin palautuu sinne trendikasvua korkeammalle tasolle, minkä ajattelisi jossain määrin ruokkivan sitä inflaatiota. Mutta että kyllähän se sitten tavallaan, että jos kasvu vauhdittuu ja päästään tavallaan niin kuin korkeimmille tasoille kuin missä finanssikriisin jälkeisessä maailmassa on oltu ja se inflaatiokin on korkeampaa, niin sehän tarkoittaa kyllä sitä, että keskuspankkien on pakko alkaa jossain vaiheessa reagoimaan ja tällä hetkellä niin. Vähän sen osalta ei myöskään sitten tunnu olevan tai jotain pelkoja on että tämmöistä niin sanottua taperingia eli ostojen vähentämistä aletaan tekemään tai ainakin keskustelemaan siitä, mutta joo, ensi viikollahan on Yhdysvaltain keskuspankin kokous, tänään itse asiassa EKP:n kokous myöskin, että, mutta ne pelothan kohdistuu enemmän tuonne Fedin puoleen, että alettaisiin puhumaan siitä, että aletaan puhumaan taperingista. että kyllähän ne on tietysti sinänsä vähän etäisiä vielä senkin takia, että nuo vaiheet siellä Yhdysvalloissa tulee nousemaan tuon fiskaalipolitiikan myötä niin suuriksi, että se ei yhtään haittaa, että keskuspankki ostaa sitä tarjontaa pois tuolta markkinoilta, että ehkä vähän aikaista, mutta niin kuin sanoit, niin totta kai, jos taloustesta elpyy pandemiakriisin jälkeen, niin kyllä se on ihan luonnollista, että niin tukitoimia tullaan vähentämään aikanaan. Mutta olisiko tässä sellainen ikkuna kuitenkin vielä, että tukitoimet jatkuu edelleenkin kumpienkin keskuspankkien valtioiden taholta huolimatta siitä, että talous pääsee jaloille ja on varmaan päässytkin jo tässä vaiheessa. Niin, no varmasti joo ja tuskinpa vielä keskuspankilla on niin kuin, olisi tilaakaan lähteä pienentämään
noita tukitoimia. Tuo markkinahan ei kestä sitä kyllä, jos tuota, näin kävisi. Eli voisi väittää, että osakemarkkina kyllä semmoisessa tilanteessa korjaisi alaspäin. Ja tästähän on kokemuksia sieltä 2013 vuodelta jolloin taperingia tehtiin, ja se aiheutti kyllä aikamoisia rymistyksiä tuossa osakemarkkinassa, että tuskinpä nytkään sitä tilaa on sitten hirveästi, ja tietenkin ehkä osittain sitä, että markkina on tavallaan niin kuin seurannut mielenkiinnolla, että mitä keskuspankit, alkaako ne puhumaan tästä puhumisesta, niin on osilta, omalta osaltaan vaikuttanut siihen, että me on oltu tämmöisessä sivuttaisliikkeessä markkinassa, että semmoinen tavallaan niin kuin hyvä on aika pitkälti hinnoiteltu tuonne markkinoille, ja sitä tuottotaukoa jatkaa nyt sitten se, että ei oikein tiedetä, että mihin suuntaan toi politiikka seuraavaksi liikkuu. Niin, että se tietysti on niin kuin sääli, että meillä on kasvufinanssikriisin jälkeen on ollut aika matalaa, ja siitä huolimatta omaisuusarvojen arvot on noussut joka puolella, ei puhuta yksistä osakkeesta, vaan monesta muustakin asiasta. Eli tavallaan osoittaa vaan sitä, että kun sanoit, että ei ole varaa pienentää tukitoimia, niin että markkinat ei kestä sitä, niin se on tietysti vähän surullista siinä mielessä, että ollaan niin riippuvaisia tällaisista, jotka kuitenkin historiallisessa perspektiivissä on poikkeuksellisia toimia, että kyllähän siinä varovainen pitää olla, mutta sitten toisaalta niin voisi tietysti sanoa, että eihän se nyt ihan normaaliakaan ole, että jos talous on niin kuin ok kunnossa, että pitää tuollaisia ekstra toimia niin kuin isosti jatkaa, ja etenkin kun ne pitää sisällään sitä velanottoa, joka sitten kuitenkin on tulevien sukupolvien maksettava takaisin ehkä. Kyllä, niin joo. Ajatellaan tietysti niin, että ei tarvitse maksaa, että sitä vaan rollataan eteenpäin. Että. Niin. Mutta tässähän tulee semmoinen vaikutelma, että keskuspankkeilla on tavallaan niin kuin se hintavakaustavoitteen lisäksi tämmöinen piilomandaatti ylläpitää markkinoiden jotain tiettyä tasoa, ja kyllähän tämä on pitkälti niin kuin ollut sen tyyppistä politiikkaa, että osakemarkkinat on kalliit. Ei sitä voi niin kuin mitenkään väittää, että näin ei olisi tulosta. Niin, sä kirjoitit sun blogissa. Joo, tuloksen tekokykyyn näin nimenomaan. Joo. Kirjoititkin sun blogissa just tuosta osakearvostuksista, että joo. Ne on vähän pömpsällänsä. No on joo, ja paikoitellen tietenkin vähän enemmänkin kuin pömpsällänsä, että kyllä tavallaan niin kuin voi ihan aidosti sanoa, että pömpsällään olemisesta. Niin. Mutta se on tavallaan niin kuin, kyllähän sitä voi tarkastella monelta kantilta, ja yksi tekijä, joka tavallaan niin kuin edelleen perustelee sitä, että osakkeita kannattaa ostaa ja kannattaa tavallaan niin kuin pitää salkuissa, on se, että korkotaso on niin matala. Mutta että jos tässä käy niin, että korkotaso lähtee hiipimään ylöspäin, niin siltä tukijalalta poistuu kyllä sitten tavallaan niin kuin se peruste, ja silloin joudutaan aidosti miettimään sitä, että onko sinne tullut jotain muuta, joka perustelee, että osakkeiden kurssien pitäisi olla näillä tasoilla, että onko kasvu esimerkiksi niin paljon parempaa tai tuloskasvu niin paljon parempaa, että voidaan tavallaan niin kuin vielä jatkaa ylöspäin osakkeissa, että kyllä tässä tämmöinen niin kuin tavallaan keskuspankit on aika ratkaisevassa asemassa siinä, että miten tavallaan niin kuin osakemarkkina kestää jatkossa. Joo, että varmaan Yhdysvaltoja, jotka on se suurin osakemarkkina maailmassa ylivoimaisesti, niin tietysti siellä voidaan varmaan puhua sitten myöskin siitä, että kun ne arvostukset on kohdallaan ehkä sen takia, että ne suurimmat yritykset on kasvanut siellä, nostanut painoa niin paljon, niin ne on sitten sellaisilla aloilla, joissa sitten nähdään, että se kasvu edelleenkin on, ja sitä kautta esimerkiksi PE pystyy olemaan korkeimmilla tasoilla kuin mitä historiallisesti sitten on ollut. Totta, joo. Joo, ja tähän harhaan ehkä itsekin äsken tavallaan niin kuin sortui, ja monesti tavallaan yleisestikin sorrutaan, että kun puhutaan osakemarkkinahinnoittelusta, niin puhutaan tavallaan helposti Yhdysvaltain osakemarkkinahinnoittelusta, joka on kallis, mutta eihän tavallaan niin kuin, ei tilanne ole yhtä huono ollenkaan Euroopassa ja kehittyvillä markkinoilla. Eli tavallaan niin kuin, kyllähän tässä semmoinen skenaario on täysin mahdollinen, että tässä ei keskuspankkipolitiikan osalta tapahdu yhtään mitään, ja kasvu on niin kuin kohtuullista, ja näin poispäin. Yhdysvaltain markkina pysyttelee tavallaan sivuttaisliikkeessä, mutta että Eurooppa ja kehittyvät markkinat voi hyvinkin jatkaa sitten ylöspäin tämmöisessä yhtälössä, tai sitten ne tietyt tavallaan niin kuin kasvusta hyötyvät sektorit, jotka pystyy sitä parhaiten vivuttamaan tuloksentekoonsa sitä tavallaan niin kuin paranevaa talouskasvunäkymää, monilla arvosektoreilla tai syklisillä sektoreilla, niin tilanne on kuitenkin ihan sillä lailla niin kuin houkuttelevan näköinen.
No tuosta me päästäänkin sopivasti pomppaamaan sinne allokaatioon, jossa on paljon noita elementtejä niin kuin esillä, joita just äsken mainitsit, että niitä sektoreita ja alueita, joita me nähdään, että tulee hyötymään tässä suhteellisessa pelissä. Kyllä, joo. Mehän silloin huhtikuun loppupuolella tai puolen välipaikkeilla laskettiin osakepaino ylipainosta neutraaliin ja ollaan pysytty siinä neutraalipainossa edelleen ajatellen, että tämä tuottotauko itsessään niin kuin markkinatasolla voi jatkua kyllä, mutta että samassa yhteydessä niin tavallaan niin kuin nimenomaan painotukset on kohdistettu näille syklisille maantieteellisille alueille ja syklisiin tavallaan toimialoihin ja tyyleihin, eli meillä on Eurooppa ja kehittyvät markkinat on ylipainossa osakkeiden sisällä, ja arvo-osakkeita, pienyhtiöiden tai pienten ja keskisuurten yhtiöiden osakkeita on salkussa paljon ja joitain tämmöisiä syklisempiä toimialojakin. Ja sitten tietenkin korkopuolella niin vastaavat näkemykset sitten siitä, että se korkojen nousu jatkuu edelleen, ja sen takia sitten ollaan valtionlainoissa alipainossa ja kohdistetaan ne painotukset siellä sitten sinne yrityslainapuolelle, joka huolimatta siitä, että sielläkin ne riskilisät on äärimmäisen matalat, niin kuitenkin sitten myöskään maksuhäiriömerkintöjä tai maksuhäiriöitä ei ole odotettavissa tämmöisessä paranevassa talousympäristössä samalla tavalla, että siellä sitä riskiä edelleen kannattaa kantaa. Joo, ja se korkomarkkina, sitä me tässä puhelussa ei tuossa puhuttu käytännössä ollenkaan muuta kuin inflaatiosta ehkä, mutta se on edelleen se tilanne se sama siellä, että ei sitten voi paljon puhumista, kun ei siellä tapahdu yhtään mitään, että näin se on. Tilanne on kyllä korkomarkkinoiden osalta aika haasteellinen. Kyllä. Yksi asia vielä, mikä minulle tuli mieleen tuossa, mistä ei puhuttu, on tietysti tämä globaali verouudistus. Eli sehän tietysti on mielenkiintoinen, sinänsä voidaan ehkä käsitellä, kun se on varmasti valmis ja näin edespäin, joka tulee sitten vähentämään sitä veroilla kikkailua monilta globaaleilta yrityksiltä. Kyllä, joo, tämä voi olla esimerkiksi noille yhdysvaltalaisille isoille teknonimille. Jonkun verran vaikuttava tekijä, mutta että siitä tiedetään, voidaan ottaa se seuraavassa videossa. Otetaan seuraavaksi, joka on sitten elokuussa, että mekin pidetään lomaa sitten ensi kuun alussa ja nautitaan Suomen kauniista kesästä. Yes. Hyvä, kiitoksia ja kaikille hyvää kesää. Hyvä, kiitoksia. Moi moi. Moi.